tango ja flamenco hänellä tämän vuoden teemana. Ja nelois kolmois. Nelois kaksois. Nelosesta alas tulossa pieni horjahdus ja näin ei yhdistelmään enää kolmosyppyä tuohon toisen osaan tullut. Pieni haparointi. Ja siinä ei sitten enää piirun vettä. Kuin leikiten näistä yhdistävistä askelista tuo kolmois Lutz erittäin vaativien askeleiden jälkeen. Tällaisessa askelsarjassa ei saa mikään mennä pieleen. Pienikin lipsahdus ja tuo olisi katastrofi, mutta se ei suinkaan sitä ole, vaan se on hämmästyttävää. Kyllä. Siinä on osoitus terän käytöstä parhaimmillaan. Menkääpä perässä, pojat. Kuten sanottu, Prusenko nostaa tässä lyhytohjelmassa sellaisen elementin arvoonsa, jolla muut eivät jollain tavalla ymmärrä tai osaa kilpailla. Eli tuon askelsarjan ja askelosuuden. Kyllä. Hän pystyy lataamaan.